Ja lauantai aamupäivän kauppa, kahvia, leivin arkki. Broilerin reisikoon. Ruuna tuntuu vinkuvan oven takana, kun ei pääse katsomaan mitään ruokaa täällä on. Basmati riisi. Riisi ja kanaa. Sehän on hyvää. Sitten on 3 petit kanasta maito. Vesipurkkia ei ole nyt, mutta punaista maitoa. Sitten otin. Mitä vittua? Puuteli pitää meikata tuossa kohta. Ja se tämä oli. Mikä? Liquid linen. Tätä silmiä meikata tuolla. Niin lähtee sitten sen jälkeen salille. Peppu Jumalalle. Mutta joo. Semmosia ostoksia aamuun ja tästä mä lähden sitten jättämään koirat ensin ja sitten lähden salille. Täällä oven takana mustanmurjani. Pää tulee ensimmäisenä ja siellä on Pamela köllöttelee muina miehinä tai muina naisina siellä. Brunon Pits on siinä ja siinä on tahko ja siellä on itse gangsteri. Ei mitään, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.